Tämä video kertoo siitä, mitä mä yritin päästä Pete Parkkosen kanssa lavalle laulaa kohta 100. Vähän backstory tähän. Mun friendit kysyi, että mennäks Risselle, 22 Risselle. Mä olin silleen, että joo, mennään vaan. Ja mä näin, tai mun friendit sanoi vielä, että siellä on muuten Pete Parkkonen esiintymässä. Mä olin ihan shokis, koska Pete Parkkonen on mun niinku top 10 sisällä Suomen artisteista. Mä osasin ne kohta 100 biisin sanat. Ja sit mä mietin, että mitä jos mä kysyn, että Pete Parkkoset suoraan, että pääseks mä sunkaan lavalle vetää kohta 100. Ja mä rupesin miettimään, että millä keinolla mä pääsisin sinne. No jos te ette vielä nähnyt tota pahvia mun takana, niin maanantaina, nyt on perjantai, tänään mä lähden risteilylle noin ehkä 8 tunnin kuluttua, about. Mä tein maanantaina tän kyltin, se on tietenkin väärinpäin. Mä laitoin tästä kyltistä kuvan muu IG-he ja Snappiin, niin tässä lukee, että onko mahdollista vetää kohta 100 lavalla sun kanssa. Mä olin silleen, että okei, jos mä postaan IG-he ja tägään Pete Parkkosen, että jos se näkis sen, niin mulla olisi ehkä silleen chance, että jos se miettis, että okei, mä valmistaudun tälle ja tälleen, mutta se ei nähnyt sitä silloin maanantaina. Mutta mä postasin tän torstaina mun storyin. Ja tänään aamulla, nytten olisiko ollut 2 tuntia sitten, mä katsoin, että jos Pete Parkkonen olisi nähnyt mun storit, ja se näki, tässä on todiste, se legit näki mun molemmat eiliset postit mun Instagram-storiin. Se on tänään legit, mä lähden, mun pitäisi olla 8 tunnin päästä niin kuin laivassa viimeistään, niin tää tulee olemaan sairasta. Tää tulee olemaan sairasta. Mä en tiedä, mitä se vastaa, mut saa nähdä. Joo. Pete. Joo, mä katsoin, että sä näet mun maistori mun kyltin kanssa. Näit se. Saas mä kysyä sulta? Haluat sä olla video? Joo, kyllä se käy. Okay. Näit sä mun, mä näin, mä otin screenshotin. Mä oon pakko näyttää sulle. Oota. Mä näin niin monta videoa päivittää. Mä laitoin sen mun maistori jopa. Ei kun tää on, anteeksi, kuva. Taustakuvaksi. Oh. Onko se laulu? Se on kohta 100. Saas mä vetää sen. Onko se mitenkään mahdollista? Sano suoraan. Mä mietin, koska sano suoraan, mä en tiedä vielä, meillä on tänään kato tuuraajia. Okei. Niin mä en tiedä, onko se mahdollista. Ja mä huomasin. Koska tää on uusi vene. Mun mielestä siellä toisessa oli paljon parempi. Joo, se oli Serena, aika iso. Se oli paljon parempi. Siitä mä luulin, että se olisi ollut sellainen iso. Mutta joo, yleensä ne on niitä. Niin on. Mut katsotaanko siinä hetkessä? Katsotaan siinä hetkessä. Joo, totta kai. Ja mä tiedän, että se on iso juttu. Ja mä tiedän, että et välttämättä Mutta siis se, että kumminkin, jos sä vitit lukea sen ainakin ääneen. Se on mulle tärkeää. Kiitoksia. Kiitos samoin. Mä en tiedä paljon kelloa, mutta about 5 minuuttia. Me pitäis olla siellä jo. Katsotaan, mitä tapahtuu.
Tähän vielä video lopuksi, että Pete Parkkonen, jos sä joskus näet tän, niin kiitos, että sä teit sen, mitä mä pyysin, että luit sen mun kyltin. Kiitos. Vedit oikeasti huikean keikan. Hyvä ääni, hyvä keikka, hyvä energia. Kaikki oli on point. On point. Mä en päässyt tällä kertaa. Ehkä mä pääsen ensi kerralla. Katsotaan, mihin Pete liikkuu seuraavaksi. Ja jos se osuu johonkin hyvään paikkaan, niin sit vois vähän kysellä uudestaan. Mulla ei mitään muuta kuin full respect Peteä kohtaan. Pete oli niin mukava, kun mä puhuin sille. Oikeasti ihan huikea jätkä. Ja kaikki meni hyvin, mun mielestä. Kaikki meni oikeasti hyvin. Mut joo, tässä jatketaan eteenpäin. Nähdään Pete joskus toista.